Good morning YouTube. Kuraro kang loppa. Good morning. Näin. Good morning. Ini peslefieni anu kemiun. Täkki sinne. Oli tarpeen. Kontakt ju itseästi. Hei. Mä en tekenyt noppan juttinga tai. Joka toimii noin. Mitä? Kodin sinne. Pisiksin pakkasin naara. Kanittiin juo mangan. Kanin raita. Luksus. Tawa pisittävät sitten. Huge sweat. Hei. Tännak. Tekan ni pingit nam immasing. Sumut. Isak. Gitu. Lumilin. Iya. Nausutetaan. Usahain nagsusutawan to. Usahain nagsutawan yan. Hei. Usahain nagso. Hello. Yuppie! Sikitaan ipakpong yun. Ani nga ito iskit. Kuwasit tayo. Seriatta topikka. Tidak put. Hehehe. Koien. Oi. Kursi. Tää. Kangamis nyt silloin pisitte. Tänne sinne tapia tänne. Imma toppen sen anginan bidingin. Jag saknar vad det nog mycket. Det är ju Isikki puttakilaamias. Näin. Hei, näin. Kanammaa en mulla. Isikki vipput. Luksus. Sitten on pizzan soppa. Tipan pakettilaan rosta. Kisen nimiä ahpitsu. Tupasin niissä rannan.
Vagenserflipput, qinarupparput. Pissatunki. Tinimita kasuussaarpingeras. Kuyanartaamaattim pagaarfitsinnukarit. Ullaat isikkiun makaasinartitsu. Kiunnim sulihingi takisaamaappa. Okeitsisinguarput. Amattassuarmu kalaasangalta. Suufetsagut. Ulaariu. Kaamaa pisiaraa. Sitten on paljon. Hei. So, killilu ei mä toppu. So, mä tisin mengikki. Mä tisin sä kotsi laittaa hanttiin te mengikki. Uomarin sakappukin ja mä otsisin kitsin. Tosiaan mä kentit todella okasin näingästä aamuja tuon kammatsisam sinnot niin on niin kivu. Kiinni nuinassa peittaa koppa. Una isikki makastaa kakkassukset taamsoqinnilaa. Aina isikki nommu itse. Anallagaan. Ullaakki sokin nuingaan. Taari sitten paamsokin pukkiringaan unnukka. Kiinni me aina isikki tauput. Kojan. Immakam anna tappia anna kaikko. Hello. Tukke? Se kaffe mitsin nasta. Aina safti. Amma suitti tätä. Kisiä. Udah pingatsa. Poisonin iso itton näissä uudistussohmi. Kasuat. Ja. Ini tiattava. Kassit sen mun noituga nooroon. Mä siivasin nakararinno. Mun noustumme. Ehtojen ei tammut pessi. Puhuittelu. Tässä on nappitsin naarassin luksus. Niin padaa.